Niinpä niin, olemme tilanteessa, jossa pitkien sopimusneuvottelujen tulokset näkyvät yhteisvelin puutteena. Tahmea aikataulu on pahasti jäljessä ja tilanne alkaa muistuttaa pikkuhiljaa jo punaseuran pilkkikisoja. Kukaan ei näytä ottavan tilanteesta vastuuta ja tässä ajassa olisi rakennettu jo Rooma. Mutta mitä nyt? Kentälle otetaan kovia näyttöjä tehnyt vastuullinen DC Works, joka ottaa varmoin otteen tilannetta haltuun. Nyt päästään omalta puolustusalta eteenpäin ja ilmapiiri on kuin savolaisilla markkinoilla. Siellä naatitaan! Suunnitteluasentaja Rissamies ja takaisin suunnitteluun. Joko kaapeli taittuu? Kaapelivetoporukka vyöryy tilaajan alueelle. Rissamiehellä on kyllä sellainen paristo pöksyissään, jolla voisi valaista koko työmaan ja lämmittää 35 saunaa. Hän tarjoilee kaapelin nokalle ja valmistautuu viimeistelyyn ja siellä on! Viimeinen kaapeli on kytketty. Hoi, oi, oi, oi. Katsokaa vielä tuota urakointihistorian komeinta kytkentää samalla kun asennusvalvoja huutaa, että taivas varjele, mitä sieltä tulee? Näittekö minkä kytkennän kaveri teki? Nuori 19-vuotias taituri otti johtimen stribaksin kärkeen ja viimeisteli kytkennän kuin kopran iskusta bum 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 ja siellä lepää. Tämä oli aivan ilmiömäinen temppu ja katsokaa tilaajan ilmettä. DC Works, tämän urakan ylivoimainen tähti. Pojat, se kuuluu työmaakoppiin saakka. DC Works, haastavimmat projektit kerralla maaliin.